Paavo! Jalmari! Mitä tää meinaa? Päästäkää mut heti irti! Suu kiinni! Voi hyvä luoja, mitä te oikein teette? Sanoin suus kiinni senkin masina! Mä en kestä! Paavo, onko kaikki hyvin? Voi Jalmari, kun sä läpsit johtajarapuun noin, mä en kestä katsoa sitä! Ei se ole johtajarapu. Se on robottirapu. Ai joo. Ja robotteja ei voi voittaa, ellei ensin selvitä mitä ne tietää. Joo. Paavo, sun pitää ensin kysyä jotain. Ai niin, minkä väriset kalsarit mulla on? Paavo, anna kun mä hoidan tän. Missä on johtajarapu? Mitä sä hourailet? Mä oon johtajarapu. Me voidaan jatkaa tätä koko yön. Missä on johtajarapu? Mä oon johtajarapu. Missä on johtajarapu? Mä oon johtajarapu. Missä on johtajarapu? Mä oon johtajarapu. Mä oon. Onpa jäärobotti. Tää? Luuletteks te mua robotiksi? Ei me luulla. Me tiedetään. Toihan on ihan älytöntä. Mä oon johtajarapu.